Vaasan ensi- ja turvakodin Lapselle vahvat verkostot -hankkeen projektityöntekijä ja haluan toivottaa teidät lämpimästi tervetulleeksi tämän hankkeen ja ylioppilasteatterin Rampin yhteistyön tulosta katsomaan. Meillä on ollut ilo, että Rampi lähti mukaan tähän meidän loppuseminaaripäivän ohjelmaan ja toteuttivat meidän toiveesta tämmöisen kokonaisuuden, kiteyttää oikeastaan sitä meidän Lapselle vahvat verkostot -hankkeen työn ajatusmaailmaa ja ajatusmuotoja, lapsen kunnioittavaa kohtaamista. Ja toivotan teille tosi paljon tervetulleeksi. Ja tässä on nyt esitys semmoinen noin 45 minuuttia ja sen jälkeen pieni semmoinen jutustelutuokio. Ja sitten meillä on mehu- ja kahvitarjoilu tuossa sitten kahvilassa sen jälkeen. Mä pyydän, että vanhemmat niin siellä kahvilla sitten niin huolehditte omista lapsistanne, että siellä on 1 mehu ja 1 pulla per lapsi ja aikuinen sitten. Kun meitä on näin suuri joukko ja voi, että joku on tullut vielä ilmoittamatta, niin että meille kaikille riittää sitten. Kännykät pyydän, että suljette. Tallennetaan tämä esitys ja sitten ei voi itse videoida eikä nauhoittaa omilla kännyköillä tätä esitystä. Ja viimeisenä semmoinen, että tämä voi olla semmoinen tunteita herättävä näytelmä ja ajatuksia herättävä näytelmä, että avoimesti keskustelkaa lastenne kanssa sitten myös illalla näistä asioista, jos siellä tulee tunteita pintaan tämän esityksen myötä. Oikein nautinnollista teatteri-iltaa ja aloitellaan esitystä. Odotellaan, täällä on vielä, tulkaa vaan. Täällä on ainakin, joo, voi tulla puristusta. Täällä on asti, voitte tulla vaikka mä otan mun käsveskan pois siitä. Sanna, onko sä syönyt? Ja Sami, vaatteet päälle. Nyt on kiire. Mä heräsin just! Tää napit on vaikeita, tää paita on ruma. Mä haluun sen muumipaidan! Muumipaita on nyt pesussa. Sä oot kävelemään, että on 5 sekunnin päästä valmis. Pitäis mennä jo. Mä en kävele, isi on tyymä! No justiin! Hei nyt hop! Kiire. No riittäis olla jo, autoon! No, mikä maksaa? Ei sitten laiteta korviksi tänään. Nyt se saapuu
No, Sylvester Snapp, Sami opettaja tässä, hei. Haluaisin vaan muistuttaa, että tänä iltana kello 18 on se Samin luokan vanhempaintapaaminen, johon te ette ole vielä ilmoittautunut. Jos kuitenkin teidän iltasuunnitelmat peruuntuu, niin tervetuloa vaan mukaan. Meillä on paljon asioita käsiteltävänä. Kiitti, hei! Eihän vielä sinne enää, Eedi. Kuka muka vahtisi illalla sitten lapsia? Täällä nyt olla. Sami, kiva kun sä tulit mukaan. Niin, otatko sä nyt mulle tuon pinkiripsari? Oikein? Just se, joo. Kiitti, mä en edes sitä yrittänyt. Mikä toi oikein on? Ripsari. Miten sitä käytetään? Eikö sä tiedä miten ripsaria käytetään? Ei, mä voin näyttää sulle. Sopiiko? Okei, ota pikku lehti. Noniin. Nyt on laitettu ripsariin. Miltä tuntuu? Voinko mä ottaa nää jo pois? Ei mä keksi. Hei, saanko mä kokeilla noita muitakin? Mun mielestä tää on aivan ihania. Siis nää on tosi kivan värisiä. Niin, saanko mä kokeilla noita vielä sulle? No okei. Sami, mitäs tykkäät? Mistä on peili? Tuolla on peili. Siis mun mielestä sä oot niin söpö. Onko? No oot. Ja räpsyttelepa vähän näitä silmiä. Joo. Ai ihana. Saanko mä laittaa niin Instaan susta kuvan? Joo kai. Jes. No mä teen. Hei, mä pysäytän tän videon, niin mä otan sit susta kuva. Jes. Mahtavaa. Kiitos Sami. Tehdäänkö hiekkalinna? Ehkäpä oikein iso yhtä. Hei Sanna, miten on päivä mennyt? Katohan Sanna, mitä tuli. Hei Isi, kato me tehtiin hiekkalinna. Tuu tänne kattoo, et sä on näinkaan katso tätä tornia. Ei, mulla on nää paremmat vaatteet, en mä nyt vitsi sinne tulla. Hei Sanna, kato ne mitä sä teit! Sotkit tän paidan ja nyt pitää mennä kotiin kiireellä ja vaihtaa sillä puhtaaksi. Tiedätkö, ei oo sun äitiskään varmaan silittänyt valmiiksi mitään. Otetaan sitä liikuttua tällä. Ei, tää on ihan kuivapestellä vaan. No niin. Niin, tuu jo, sulla on kiire. Pupu! No. Heippa Sanna! Heippa! Hei, sä varoisit auton! Et sot! Voi, nyt sekin. Voi. syödään tänään? Isi ei nyt laittaa ruokaa kuule. Odota kun äiti tulee kotiin, se laittaa sulle sitä jotain. Mut kun mulla on nyt nälkä. No ota nyt jotain kaapista, kai siellä jotakin on. Ok. Joo. Otetaan se kokouksessa. Okei, moi moi.
syönyt nää kaikki! Enkä oo, tätä mä vaan maistoin. Sanna? Se ei ollut hyvä, sä saat syödä sen. Sanna! Nyt riitti! Äiti! Samat kädet, samat kasvot, eri mieli. Ootko se vielä sä? Mitähän se kellokin on? 1:30. Onko se yksi on vieläkään tullut kotiin? Yksi saapunut viesti. Sylvester Snapp. No, Sylvester Snapsamin opettaa tässä taas hei. Kun ette päässyt tulemaan siihen viime viikon vanhempaan kokoukseen, niin olisi hyvä sopia yhteen aikaan ensi viikolle, jossa voitaisiin vähän puhua Samista. Soitatteko kun pystytte? Hitti. No Paula Hoppu tässä taas hei. Kuule, katsoin kalenteria ja näyttää siltä, että minulle sopisi tapaaminen ensi viikon tiistaina kello 7 aamulla. Ilmoita kun tiedät, sopiiko aika. Kiitos. Hei. Kiitos, kiitos. Olisin mä itsekin sanonut. Tajuatko sä yhtään mitä kello on? Ootan nyt, kun otan näitä äsken. Kuulitko? Kello on 1:30 yöllä! Etkö sä tajua, että se voi mennä tuolla niin kuin sua huvittaa? Sä oot isä! Niin! Perheellinen ja varattu mies! Kuvitteletko sä, että mä oon joku ihmenainen, joka ei ikinä tarvi apua? Ihan niinku mulla olisi tässä ketään, joka vähän aikaa vahtis lapsia. Kuule, musta tuntuu, että mä oon yksinhuoltaja tässä. Ai yksinhuoltaja! Kuka hoitaa lasten kuskaamiset täällä? Kuka tuo tänne pöytään ruokaa? Jos sulla ei minkäänlaista myötätuntoa, sä et kysyä edes mitään ja heti rupeat syyttää. Yrittäisit joskus sitten pitää joku työpaikka, kauan kuin puoli vuotta. Mutta ei, et sinä. Sä oot tollanen. Sä oot kylmä. Jääkuningas. Sä oot itsekäs. Ai itsekäs! Ai, minä oon tässä se pahis! Joo, kiitti vaan! En minä nyt tuolla mitään tarkoittanut vaimorakkas. On vaan ollut pitkä päivä. Vastuu painaa minun harteihin. Mitä vaikeeta se voi olla, että... Anna hei! Leikitäänkö kotiin? Me voitais olla vaikka äiti ja isi ja Nalle saa olla lapsi. Joo, tuntuu. Ja sitten nää leikot täällä kaukana, niin nää on pieniä. Nää voi olla vaikka sellaisia kavereita, jotka on kaukana. Joo, kun on niin pieniä. Niin. Tyhmä Nalle lapsi! Mitä sä oot oikein tehnyt? Hyi, hyi, hyi!
tapaa olla yleensä niin kiltti ja rauhallinen. Mitenkäs se nyt noin Nallelle? Muutkin lapset ovat ihan ihmeissään. En mä tolla mitään tarkoittanut, Nalle rakas. On ollut pitkä päivä. Vastuu painaa minun harteilla. Anteeksi, Nalle. No niin, jatketaanpas siitä, mikä jäi tuossa äsken tekemättä viime tunnilla, eli tarkistetaan nämä matematiikan kotitehtävät. Nehän oli tehtävät 20, 21 ja 22 sivulta 67. Niin varmaan tiedätte. Hei Sami, missä on meikin? Olit aika nättinä siinä kuvassa. Missä kuvassa? Eli Marjalla on 150 €. Miten sä näet toi? Et sä kattonut sun WhatsAppia? Tukka. Ja se ostaa tämän onkivapan 28. Olet lähti sen koko luokalle? Ja kuinka paljon sille jää rahaa tän jälkeen? Mutta kaikkien nähtävä. Sami, voisitko sä kertoa tän tehtävän oikean vastauksen? Minkä? Tehtävä 20 sivulta 67. En mä oo tehnyt sitä. Et oo tehnyt, miksi? En mä muistanut. Et muistanut. Tämä on Sami toinen kerta tällä viikolla ja nyt on vasta keskiviikko. Että kolmannesta kerrasta taas sitten jälki-istuntoa, niin kuin tiedät. Joo. No, anyway. Tuukka. 122 €. Joo, oikein. Mikä ihme tuota Samia vaimaa? Viime vuonna se oli luokkansa huippuoppilas, mutta se jatkuvasti unohtanut tehdä kotitehtäviä. Varmaankin sen kuvan takia, mikä nyt leviää ihan selvää ja ajattelematta kiusaamista. Olisi kyllä ollut hyvä, että Sami vanhemmat olisi tullut töinä paikalle. No, pitää jutella heidän kanssaan asiasta, kun se on se vanhempain tapaaminen. Mitäkään sekin saada järjestettyä, että ne tuntuu olevan niin kiireisiä ihmisiä. Eihän mä ehdin tapaamaan niitä kuin kouluajan puitteissa. No, on vaan taas jätetty vastaajan viesti. Sanna, katsotaan ne sun vaatteet täältä. Tää keltainen pipo oli sun näköinen. Joo. Sitten ei kortti tää punainen. Joo. Puetaan päälle, kun se iskä tulee kohta hakemaan. Onko väsyä? Ollut aika pitkä päivä. Eikö tarvitse laittaa kurahousuja? Ei tarvitse. Käytkö hakemassa vielä sen kengät tuolta? Laitanko mä nyt jo? Vedä vaan. Olipa aika jännän kuulonen tuo Sannan purkaus tänään. Sanna tapaa olla yleensä sellainen kilpeä hissukka, mutta nyt tuollaista kiukkua ja aggressiota. Ihan kunnon ihmisiltä ne vanhemmat vaikuttavat. Ehkä vähän kiireisiltä. Taidanpa silti vähän jutella Pekan kanssa, kun tulee tänään Sannaa hakemaan. Ettei vaan mitään ikävää olisi sattunut. Terve Sami. Hei hei. Mikä joo? Vähän kalpia. Ei se. No ei sulla kuumittaa ainakaan. No joo, eikä lähdet kotiin.
Kuule, mä ajattelin kertoa sulle semmosesta hommasta, mikä kävi tänään. Joo, kyllä. Niin siinä kokouspöytäkirjassa. Niin. Ei kun palataan seuraavaksi. No, yritinpä kuitenkin, mutta taas kävi niin kuin yleensä. Ihan hyvältähän nuo Sannan ja isän välit vaikuttavat. Ehkäpä minä vaan ylireagoin. Ehkä se oli vaan sellaista normaalia väsykiukkua. Ovathan nämä päivät pienelle pitkiä. Ensi leikistä seuraavalla viikolla käytännön mitenkään kun... No, ollaan yksinkertaisesti molemmat niin kiireisiä, että ei yksinkertaisesti pystytä irtoamaan töistä. Mutta sopisiko vaikka sunnuntai-aamuna kello 10? Kyllä kun tiedät. Kiitos. Heippa. Moi äiti. Hoho. Mitä me syödään tänään? No en minä ole ehtinyt miettiä. Ota jääkaapista vaikka pizza tai jotain. Äiti ei nyt jaksa tehdä ruokaa tänään. Sami! Mitä? Mikä tämä on? Hei, et sä saa kattoo! Kyllä minä on sinun äitisi! Ja nyt istut tuohon alas ja selvität, mikä tämä kuva oikein on. No se oli eilen kun me käytiin tuolla kaupoilla. Oi hyvänen aika, mitä sinä voit olla noin typerä? Etkö sä yhtään mieti mitä sä teet? Siis etkö sä yhtään tajua minkä tällaiset kuvat voi päätää, että kaikki ne voi nähdä? Jälleen kerran tämmönen typerä päähänpisto sulta. Etkö sä ikinä opi käyttäytymään? Kuule sä oot sen verran iso poika, että kyllä tuota päästä pitäisi jotain järkeä alkaa löytymään. Mitä isäskin ajattelee kun näkee tämän? Niin. Sä oot kyllä ihan niinku isäs. Sä vaan meet ja teet, etkä ikinä mieti seurauksia. Mut en mä... Eihän susta tuu yhtään mitään sua saa kun hävetä. Mä en oo tehnyt yhtään mitään. No et ainakaan mitään järkevää. Hei Pekka! Ei nyt saa. Pekka! Katos nyt tätä. Mikä tää istuminen? Sinun poikasi näytti tältä eilen. Paula, mä en oikeesti ehdi. Mun pitää hakea sitä pesulasta se. Pesulasta se paikka ei nyt sinne kiinni. Se pesulatuikki. Ei hyvänä aika mitä mennä kesken teidän kanssanne! Mutta ihan toivottomia! Äiti. Kato nyt! Pahoitat vaan kaikkien mielen. Onko sulla nyt hyvä mieli? Nyt saat mennä huoneeseen miettimään, että mitä tulikaan taas tehtyä. Mut toi pizza. Huoneeseen! No nyt menettä isäs mies nyt kun tulee! Tää ei oo reilua! Minä olen äiti! Minä päätän mikä täällä on reilua! No Sylvester Snap tässä jälleen, hei. Niin, noi vanhempain keskustelut järjestetään koululla, eli ne voi olla arkisin kello 9 ja 16 välillä. Keskustelu olisi kyllä hyvä järjestää tässä mahdollisimman pian, mä oon nimittäin ollut huolissani Samista. Ja tässä on paljon semmoista, mistä teidänkin pitäisi tietää. Laitoin kanssa ja sähköpostia tuosta edellisestä vanhempainillasta, suosittelen lukemaan sen mahdollisimman pian.
tapahtui? Tietoistu perheväkivallasta. Kiusaaminen sosiaalisessa mediassa. Viesti Samin kiusaamisesta. Mä oon äiti. Huono äiti. No niin, kotona ollaan. Mikä nyt on hätä? Tuu lukee tää. Mä oon huono äiti. Ketkä on? Onpas! Meidän lapsen kiusaamisesta on puhuttu julkisesti muiden vanhempien kanssa. No mitä mä oon tehnyt? Mä oon haukkunut Samia, vaikka Samihan on viimeinen syyllinen tässä asiassa. Pitäisikö meidän jutella lasten kanssa yhdessä? Tai ainakin kuunnella, jos nyt sitä sanottavaa. Joo. Sami, Sanna, lapset, tulkaa käymään. Äitillä ja isillä on teille asia. Istukaa alas. No jos mä aloitan. Me halutaan äitin kanssa pyytää teiltä anteeksi. Teiltä molemmilta. Me ollaan oltu tosi tyhmiä ja ajattelemattomia. Mä tiedän, ettei se sun syy ollut. Tai se mitä sille Kairille käy, niin ei sillä ollut mikään paha juttu. Anteeksi. Äitikin haluaa pyytää anteeksi. Ne keksit. Ei niillä oikeesti ollut niin väliä. Minä söin kun isi käski. Mitä käski? Mulla oli nälkä ja sitten isi sanoi, että ota kaapista jotain ja mä otin noita keksejä, kun ne oli niin hyvän makuisia ja värisiä. En mä tiennyt, että niitä ei saa ottaa. Voi kulta rakas. Ei äiti tiennyt, että asia oli noin. Äiti ei kuunnellut. Äiti satutti. Niin äiti teki. Äiti teki väärin. Mutta äiti ei tee niin enää koskaan. Saadaanko me anteeksi? Joo. Ja sitten Sami. Anteeksi kun suutuin. Kertoisitko nyt meille kaikille, mikä tää kuvajuttu oikein? No se oli kun me käytiin eilen Tiian kanssa kaupoilla. Tai tuolla kaupassa ja se halusi näyttää mulle miten meikit toimii. Sitten se otti musta sen kuvan ja yhtäkkiä kaikki meidän luokalla näkikin sen kuvan. Sitten ne alkoi lähetellä mulle tällaisia viestejä. Voi Sami, anteeksi. Eihän se sinun syysi ole. Äiti oli taas tosi typerä. Ne otti koululta yhteyttä. Tuohon asiaan on siellä puututtu ja kuvat on poistettu. Puhutte sitten viikonlopun jälkeen koulussa yhdessä tosta asiasta. Eihän tollaista ole paha mieli kaikille. Okei. Saako äiti anteeksi? No, nyt kun on kaikki sovittu, niin voidaan hyvillä mielellä mennä nukkuun, eikö vaan? Joo. No niin. Hyvää yötä. Hyvää yötä.
äiti. Huomenta. Voi ei, te olette ehtineet aloittaa aamiaisen. Me herätettiin isi, mutta se sanoi, että annetaan äidin vielä nukkua, niin se jaksaa paremmin. Oi. No, sä ansaitsit ne unet. Joo, sitten tehtäisikö sillä tavalla, että ojennat tuon mehun tänne päin. Niin voidaan vaikka aloittaa sitten. Hyvää ruokahalua. Oi, tää on oikein luksusaapiainen. Oi, se on hirveä. Kylläkin. Tiedätkö, sitten kun ollaan syöty, ihan rauhassa, ja sen jälkeen me voitais mennä vaikka huvipuistoon. Jee! Tiedätkö, voitais olla siellä vaikka ihan koko päivä. Sehän jäi viime kesänä kokonaan välissä. Äiti, no, mennäänkö yhdessä vuoristorataan? No jos sä haluut. No sit me mennään ja vaikka kahdesti. Kiitos ylioppilasteatterin Rampille. Olette tehneet onnistuneesti näytelmän aika haastavasta ja vaikeastakin aiheesta. Ja tässä olisi muutamia tärkeitä kysymyksiä, mitä roolihahmot haluaa esittää yleisölle. Aihe oli vaikea. Pelottiko jotakin? Voi nostaa käden ylös, kenestä tuntui vähän pelottavalta tuo esitys. Sieltä vähän kuuluu se, mutta äiti on pelottaa muutamalta. Kyllä muakin ainakin pelotti. No niin, joo. Siinä on vähän huutoa ja vihaisia aikuisia ja vanhempia ja pimeätä ja muuta sellaisia asioita, jotka vähän ehkä pelottivat. Mutta nyt näillä näyttelijöillä on teille tärkeitä kysymyksiä. Niihin voidaan vastata varmaan sitten, että peukku ylös, peukku alas tai viihtaamaan. Okei, ensimmäinen kysymys täältä, että nosta peukku ylös, jos esitys oli mielestäsi hyvä, ja peukku alas, jos se oli huono. Aika monta peukkua nousee ylöspäin. Siellä on vähän arvotaan vielä. Okei, sitten seuraava kysymys. Onko aikuisilla usein liian kiire? On. Näin jos on. Ovatko äidit usein väsyneitä? Elikkä ehkä joo tai ei huudot. Joo. Eli on ehkä vähän. Sitten taas peukku ylös, jos kyllä. Eli jaksavatko isät leikkiä tarpeeksi lasten kanssa?
Jaksaa, ei jaksa. Kuinka tehtiin? Kuinka monet niitä? Voi, vähän huonolta näyttää jossain. Oo, kyllä sitä. Kyllä sitä vois eikä vähän leikkiä välillä. Sitten saa Samille kysymys. Voitte nostaa käden ylös, että jos kenen päiväkodissa tai koulussa on kiusaamista. Tärkeä asia, mistä pitää puhua siellä päiväkodissa ja koulussa. No entäs sitten, osaako opettajat auttaa, jos on paha mieli tai kiusataan jotakuta? Joo, hoitajat tai opettajat. Osaako ne auttaa koulussa tai päiväkodissa? Vähän sillä puolivälin. Onko lapset aina kilttejä? Narraako pois? Täällä nyt vaihtelee aika paljon. Sitten on äitille kysymys. Tämä on vaikea kysymys. Nyt tulee paha kysymys. Voi ei. Saako lasta tukistaa tai antaa piiskaa? Peukut alaskaan. Äiti vastaa itse. No, lohdutetaanko teitä, jos olette surullisia? Keukko pystyy, jos joku lohduttaa. Kuka lohduttaa? Äiti ja isä. Tai mummu ja pappa. Se on hyvä, kun on joku, joka lohduttaa, eikö niin? Sitten taas Sannalle. Hassutellaanko ja nauretaanko teidän kotona? Naurakaa, jos nauretaan. Toi oli tärkeä. Ei se ole Hassutellaanko? Samille tuosta. Niin, seuraava kysymys. Voitte vaikka huutaa joo, jos uskallatteko kertoa, jos olet tehnyt jotain väärin. Vähän arveluttaa näyttävästi. No entäs, saatko joka päivä lämpimän ruuan? Peukku ylös, jos saat, peukku alas, jos ei. hyvä. Mäkää. Puhutaanko teillä ystävällisesti kotona toisille? Peukku ylös, jos kotona puhutaan ystävällisesti. Tää on hienoa, kun peukut nousee. Kyllä. Sitten olisi tämmöinen kysymys, että oletko sinä joskus surullinen? Peukku ylös, jos olet surullinen. Ja tää on aika tärkeää, että pitää sitä surullinenkin olla, että voi joskus tuntea niitä ilohetkiä. Okei. Onko siellä jo kysymykset? Ja mä jatkan tähän vielä, että silloin kun sä oot surullinen, niin auttaako halaus siihen? Kiitoksia kysymyksestä. Oli tosi tärkeitä vähän, koska näitä jutustelua voi jatkaa tästä aiheesta myös kotona, niin kuin Annukka tuossa aluksi sanoi. Ja tarkoitus ei ollut, että syyllistetään näillä aiheilla, mutta on hyvä aina vähän pohtia tätä elämän tärkeitä asioita, että miten siellä se kiire vaikuttaa siellä kotona ja onko aikaa niiden lasten kanssa jutella ja miettiä ja tuumailla ja kuunnella, mitä siellä päivän aikana on tapahtunut koulussa tai päiväkodissa esimerkiksi. Mutta vielä taputuksen tiedettä.
Kiitos teille. Olkaa hyvä.